Terve! Tänään olisi jännä päivä. Tänään nimittäin julkaistaan meidän nuorikulttuuritoiminnan uusi strategia. Strategian nimi on onnistumisen kokemuksia. Pari sanaa tässä kerron strategiasta, miksi se on tehty ja minkälaisiin tulevaisuuden suuntiin me ollaan ylipäätään päädytty. Jotenkin lähtökohtana se, että mikä strategia, miksi se tehdään, niin lähtökohtaisesti ajattelemme, että strategia on meille suunnan tarkistusta sitä kohti, mitä me ollaan menossa. On ajateltu käydä läpi perusasioita, miksi me tätä tehdään, miksi me ollaan olemassa ja mitä kohti me lähdetään nyt uudelle vuosikymmenelle. Nuorikulttuuritoiminta on tuotettu jo lähes 100 vuotta. 1900-luvun alkupuolelta löytyy ensimmäisiä kokeiluja ja oikeastaan 1800-luvun lopultakin siellä sivistysaatteen nousun myötä voidaan ajatella, että samaan jatkumoon on tämmöistä kulttuurista nuorisotyötä tehty. Vuodesta 1947 alkaen on puhuttu nuorten henkisistä kilpailuista aina vuoteen 1969 saakka. Ja sitten vuodesta 1970, eli tänä vuonna tulee 50 vuotta siitä, kun nykyaikaista nuorikulttuuritoimintaa on tehty. Silloin vuodesta 70 alkaen niin puhuttiin nuorison taidetapahtumista tuonne vuosituhannen vaihteeseen saakka ja nyt viimeiset parikymmentä vuotta jo oikeastaan nuorikulttuuritoiminnasta. Tietenkin näin pitkässä pätkässä ja pitkässä toimintamallissa on erilaisia ajanjaksoja ja nyt oli hyvä ajanjakso käydä tämä strategiakuvio läpi, koska toimintahan on siirtynyt Suomen nuorisoseuroille vuonna 2017. Tänä keväänä tulee nyt kolmas kausi, kun meidän toimisto tätä pyörittää. Tähän ei millään tapaa ole uutta, että tämä on nuorisoseuroilla. Nuorisoseurat on aikoinaan tätä lähteneet järjestämään jo silloin vuonna 70 on tehty nuorison taidetapahtuman periaateohjelmaa. Mutta sanotaan näin, että me ollaan oltu niin liikkuvassa junassa viimeiset vuodet, kun on saman aikaan toteutettu itse toimintaa ja sitten on haluttu sen takia saada vähän aikaa tähän strategian tekemiseen, että viime vuoden aikana tämä strategiaprosessi on nyt sitten ehditty tehdä läpi. Me aloitettiin strategian pohjustaminen 2018 syksyllä Jyväskylässä. Lokakuun puolessa välissä järjestettiin tämmöinen yhdessä uutta kohti -seminaari, jossa oli noin 50 aluetapahtumatuottajaa ja kulttuurista nuorisotyöstä kiinnostunutta toimijaa. Siellä oli tämmöinen parin tunnin slotti, jossa puhuttiin. Se oli joku tulevaisuusverstas nimellä, jossa käytiin asioita läpi, mitä tämän toiminnan pitäisi ottaa huomioon, kun uudistutaan, ja mitkä olisi semmoisia niin kuin isoja ajatuksia, mitä kohti lähdetään liikkeelle. No nämä oli siellä ihan pohjalla, ja sen jälkeen on vedetty erinäköisiä työpajoja. Tupu Kreative, eli Tirkkosen Tuomas on fasilitoinut meille erinäköisiä työpajoja. Me aloitettiin alkuvuodesta 19 toimiston kesken. Käytiin läpi sitä, missä me mennään, kenen kanssa me tehdään yhteistyötä. Ja sen jälkeen on lähdetty pala palalta rakentamaan sitä, että missä me ollaan nyt ja pikkuhiljaa niitä tavoitteita. Meillä on ollut nuorikulttuurineuvottelukunnasta pieni työryhmä, joka on ollut tässä tukena, kenen kanssa on näitä asioita lähdetty sitten alkutyöpäivän jälkeen miettimään. Sitten meillä on ollut kokonaisuudessaan nuorikulttuurineuvottelukunta tuolla ennen kesälomia miettimässä spesifisti tiettyjä asioita, jotka on sen strategian aikana nostettu esiin, miten niihin suhtaudutaan. Loppukesästä käytiin vielä pääkaupunkiseudun kulttuurisen nuorisotyön toimijoiden kanssa oma palaveri, koska pääkaupunkiseutu on jollain tapaa vähän erikoisessa asemassa tässä toiminnassa, niin haluttiin heidän kanssa käydä ihan tämmöinen henkkoht kuvio. Ja sen jälkeen meidän hallitus, Suomen nuorisoseurojen hallitus, uudelleen nuorikulttuurineuvottelukunta on käynyt tätä läpi. Meidän nuorikulttuuritoimisto on tätä pähkäily. Sitten on käytetty asiantuntija kommentaattoreita, muun muassa Antti Kalliomaa, joka on juuri siirtynyt muihin hommiin Suomen nuorisoseurojen pääsihteerin tehtävistä, mutta tätä strategiaa tehdessä oli vielä tulossa juuri takaisin opintovapaalta ja Antti tekee omaa graduaan järjestöjen strategioista. Niin tämmöistä sparrausta Suomen nuorisoseurojen johtoryhmä ja sitten ihan viimeisenä on käytetty kommentointikierroksella vielä nuorikulttuurialuetuottajilla. Ja toi Tirkkosen Tuomas on tuossa aina sen lisäksi, että hän on vetänyt työpajat, niin toiminut semmoisella sparrausapuna. Että tämmöisellä porukalla tätä hommaa on tehty ja mietitty.
iso huomio tässä vuoden aikana on se, että kenelle me ollaan tätä strategiaa oltu tekemässä. Tehdäänkö me sitä meille täällä toimistolla, jossa on 3-4 ihmistä? Tehdäänkö me kaikille tässä maailmassa vai jotain siltä väliltä? Ja ollaan tultu siihen tulokseen, että me tehdään strategiaa nuori kulttuuriverkostolle. Eli kaikille, jotka tähän toimintaan liittyy. Aluetapahtumatuottajat, rahoittajat, niin poispäin. Se kattaa sitten useita kymmeniä, jopa satoja ihmisiä. Ihan siellä pohjalla perusvireenä on tietenkin nuorisolaki. Ja nuorisolaki kaikessa yksinkertaisuudessaan nämä 5 pääkohtaa, jotka sen tavoitteena on. Se edistää nuorten osallisuutta ja vaikutusmahdollisuuksia sekä kykyä ja edellytyksiä toimia yhteiskunnassa. Sen tavoitteena on tukea nuorten kasvua, itsenäistymistä, yhteisöllisyyttä sekä niihin liittyvää tietojen ja taitojen oppimista. Sen tavoitteena on tukea nuorten harrastamista ja toimintaa kansalaisyhteiskunnassa, edistää nuorten yhdenvertaisuutta ja tasa-arvoa sekä oikeuksien toteutumista ja parantaa nuorten kasvu- ja elinoloja. Eli tämä on se laaja peruskallio, mihin tietenkin kaikki nuorisotyötä tekevät toimijat toimintaansa perustaa. Tämän nuorisolain toteutumisen lähtökohdaksi on pari vuotta sitten määritelty 3 asiaa. Yhteisvastuu, kulttuurien moninaisuus ja kansainvälisyys sekä kestävä kehitys, terveet elämäntavat sekä ympäristön elämän kunnioittaminen ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, monialainen yhteistyö. Tämä on se peruskallio, mihin me on lähdetty tätä rakentamaan. Seuraava kerros, joka sieltä taustalta, kun lähestytään strategisia valintoja ja siihen liittyviä asioita, niin on nuorisotyön eetos. Miten me ymmärretään nuorisotyö? Juha Nieminen on aikanaan määritellyt nuorisotyön eetoksen 5 kohdalla. Puhutaan voluntarismista, eli käytännössä tämän vapaaehtoisuuden ymmärtämistä nuorisotyössä. Nuorten tarpeiden ja itsemääräämisoikeuden kunnioittamista. Sitoutumista nuorten kansalaisuuden lujittamiseen, aikuisten kasvatusvastuun ja oikeuden tunnustamista, meidän vastuun korostamista sekä relatiivista ja pluralistista arvoperustaa, joka tarkoittaa siis sitä, että meillä on hyvin suhteellinen ja moniarvoinen arvopohja nuorisotyössä. Nämä on niitä semmoisia peruskallioita, peruskerroksia, jonka pohjalle me on lähdetty rakentamaan meidän strategiaa. Ja seuraavana tässä peruskalliossa on kirjattu opetus- ja kulttuuriministeriö, joka rahoittaa toimintaa. Me käydään ministeriön kanssa vuosittain keskusteluita ja mietitään, mihinkä suuntaan tätä mennään tai viedään. Ministeriön omat linjaukset otetaan siinä mielessä tietenkin huomioon, että toiminnan rahoittajan ja meidän toimintaa pyörittävien dialogin kannattaa olla hyvää. Ja viimeisenä tämmöisenä ennen nuorikulttuurikenttää tässä meidän strategiassa tulee tietenkin Suomen nuorisoseurat, joka tätä toimintaa on pyörittänyt jo silloin viime vuosituhannella, useita vuosikymmeniä, ja nyt kun tämä on meille palannut, niin on käyty läpi sitä, että mitä se nuorisoseuran toiminta tässä tarkoittaa. Et nuorikulttuuri on sinällään itsenäinen toiminala, mutta se on iso osa nuorisoseurojen toimintaa. Ei tarkoita sitä, että nuorikulttuuritoiminta olisi pelkästään nuorisoseurien jäsenille tuotettua toimintaa, ei missään tapauksessa, vaan tuo on kaikille avointa. Mutta tietyt yhtymäkohdat nuorisoseurien toimintaan on esimerkiksi arvot, jotka meidän tätä strategiaakin tehdessä käytiin läpi, ja olemme edelleen sitä mieltä, että meillä on aivan samat arvot sekä nuorikulttuuritoiminnalla että nuorisoseuroilla, jotka ovat osallisuus, yhteisöllisyys ja yhdenvertaisuus. No, taide on ollut yksi määrittelyn kohde. Mitä tarkoittaa taide nuorikulttuuritoiminnassa? Me nähdään taide meidän nuorikulttuuritoiminnassa kasvun ja yhteiskunnallisen keskustelun välineenä. Se arvo ja se paino me taidetoiminnalle tässä annetaan. No, nuorikulttuurin visio on se, että nuorikulttuuritoiminta on, kuten tämä kuva sen hyvin meille kertoo, monitaiteista. Se on rohkeasti kokeilevaa, se on arvostettua ja se on avointa kaikille. Ja nuorikulttuuritoiminta nähdään toimivan verkostomaisesti.
Ja kun puhutaan nuorikulttuuriverkostosta, niin on määritelty, että nuorikulttuuriverkosto on ketterä ja uudistava mahdollista. Ja, verkosto on avoin, siihen voi tulla kuka tahansa. Ja meillä toivotaan ja meillä on toimijoita monelta eri tasolta. Ja verkostoon kuuluvia yhdistää jollain tapaa halu toimia tai kehittää kulttuurista nuorisotyötä. No, sitten ne kaikista tärkeimmät valinnat, mitä on jouduttu ja päästy tekemään tämän strategiaprosessin aikana. Meidän kolme isoa kärkeä ovat rohkeus, arvostus ja monitaiteisuus. Ja mitä nämä nyt sitten tarkoittaa käytännössä? Rohkeus tarkoittaa sitä, että me lähdemme rohkeasti kokeilemaan uudenlaisia tapahtumatuotannon tapoja. Me otetaan digitalisaatio huomioon. Kokeillaan hyvin monella tasolla erilaisia asioita. Ymmärretään siihen kokeilemiseen ja rohkeuteen liittyvät asiat, eli mahdollisuus myös niin sanotusti epäonnistua. Mutta se pohjavire on siellä, että jos ei me rohkeasti kokeilla, niin me ei saada tätä toimintaa uudistettua. Arvostus on toinen valittu asia. Ja siinä on oikeastaan kaksi kärkeä. Se, että kulttuurinen nuorisotyö on yhteiskunnallisesti arvostettavaa. Ja se, että kulttuuriset harrastukset ovat lasten ja nuorten keskuudessa yhä paremmassa huudossa. Ja kolmas tärkeä valittu linja on monitaiteisuus. Ja se vie ehkä sitten konkretian puolelle asioita ehkä niin kuin kaikista eniten vaikuttaa meidän nuorikulttuuritoimintaan. Että nyt kun viimeiset 14 vuotta on tehty yksittäisen taiteen alan tapahtumia, niin me lähdetään rohkeasti kokeilemaan erilaisia monitaiteisia tapahtumia. Meidän toiminnan tasoja on kirjattu strategiaan 4. Me puhutaan paikallisesta, alueellisesta, valtakunnallisesta ja kansainvälisestä nuorikulttuuritoiminnasta. Tässä on ehkä pieni lisä viime vuosiin, että me tuodaan tuo paikallinen taso vahvasti näiden kolmen muun toiminnan kanssa samalle viivalle. Ja se osaltaan toimii myös semmoisena kokeilukulttuurin tyyssijana paikallisen nuorikulttuurin kehittäminen. No, kuinka me sitten onnistumme tai kuinka me pääsemme näissä asioissa eteenpäin? Me on kirjattu tämmöisiä onnistumisen avaimia. Tapahtumat edelleen teemme nuorille ja nuorten kanssa tapahtumia. Toisena isona valintona on verkostot. Se, että kukaan ei ole yksin niiden tapahtumiensa, aluetapahtumien tai paikallisen toiminnan kanssa. Ollaan osa isompaa ja laajempaa kokonaisuutta. Viestintä on tänä päivänä erittäin tärkeää. Siihen liittyvät asiat, että saadaan oikeasti hyvin segmentoitua meidän viestintä ja meidän viesti vietyä perille siinä, minne sen pitää. Ja neljäntenä on nämä kokeilut. Eli rohkeasti kokeillaan uudenlaisia tapahtumatuotannon tapoja. No, onnistumisen indikaattorit. Missä me sitten ollaan vuonna 2026 perillä? Jos katsotaan tätä strategiaa tuon rohkeuslinssin läpi, niin me ollaan kaikessa yksinkertaisuudessaan perillä silloin, kun me ollaan kokeiltu. Me ollaan kokeiltu erilaisia tapoja tuottaa tapahtumia, otettu niistä opiksi, viety asioita eteenpäin. Ei haluta määritellä, että vuonna 2026 meidän nuorikulttuuritapahtumat ovat tällaisia, vaan vuosittain tähän liittyy todella vahva itsereflektio, että mitä me on tehty hyvin, mitä me on tehty huonosti, mitkä johtuu meistä, mihin me voidaan vaikuttaa ja mitkä toteuttaa sitä meidän pääperiaatetta, että nuoret saa mahdollisimman paljon niitä onnistumisen kokemuksia. Arvostus, siellä on ehkä semmoisia konkreettisia huomioita, jos ajatellaan, että jokaisen maakunnan hyvinvointistrategiaan on kirjattu sana kulttuurinen nuorisotyö, niin silloin me ollaan onnistuttu. Monitaiteisuudessa sen verran, että nuorikulttuuritoimintaan pystyy osallistumaan laaja-alaisesti eri taiteenaloilla ja nuorikulttuuritoiminta myös tunnistaa ja tunnustaa uusia taiteen tekemisen muotoja. Tämmöisillä asioilla meidän strategia on nyt lähes liikkeelle ja niin kuin tuossa alussa sanoin, niin strategia on sitä suunnan tarkistamista ja semmoista peruspilareiden rakentamista. Seuraava steppi on se, että me yhdessä aluetapahtumatuottajien kanssa kolmen webinaarin kautta tämän kevään aikana luodaan meidän toimenpideohjelman perustat, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että kuinka me vuonna 2021 tullaan toteuttamaan meidän nuorikulttuurikonsepti. Koska tänä vuonna
Me tehdään vielä tanssitapahtumaa Movesia juuri. Ensi viikolla alkaa uudet aluetapahtumat pyörimään ja kausihan huipentuu sitten Sottisi Movesiin Tampereelle tuossa kesäkuun toinen viikonloppu. Mutta samaan aikaan tässä keväällä lähdemme rakentelemaan näitä palikoita, joilla me saamme nuorille onnistumisen kokemuksia jatkossakin. Kiitos.